SR-ringin ekat kutsut tässä menossa, että selvästä ei ole vielä sitä saatu kiinni, kun tästä vasta tultiin, mutta ehkä tästä joku saadaan vielä kiinni. Pikkasen sato tossa, joku tunti pari sitten, mutta nyt alkaa pikkusen tuo aurinko tuolta ja mennäkin näin. Toivottavasti saadaan hyvä kesä. I got my technique down and everything. I don't be tickling or nothing. You can die for massage. Fuck you. You can a lot of love. Meta. Fuck you. I'm getting kind of fucking pissed off. I'm getting kind of tired. Okei, selväpä tuo. Valkoinen mersu, näkyykö? Nyt ollaan jonkun aikaa seisoa huudella, mutta ei saa olla kunnollista vastausta, kun kaiken maailman häiriköitä on tälläkin. Eihän täällä toki on, mutta eipä niistä oikein iloa ole. Ei ole yhtään kunnon kutoa tullut tähän.